Vai tuleekohan nyt sulla ajokenttä? Ei näe. Saattaa tulla. Eikö niin, että arvuttaja niin kuin äimään tästä hahmoista? Niin, se näin mä äimään. No, mä en oo lukenut näitä nyt niin kuin ennen. Let's go, Crane Fingers. Joo. Oliko toi semmonen viherpeukalon referenssi? Sovitaan niin. Eikö se oo se termi, mitä käytetään onhan Suomessa? Se. Saatana arvuuttaa murha sen kukaan siitä. Täällä. Kehtaa, voi vittu. Vituttaa. Ne on tälläkin tuplahyppy. Eiku... On joo. Eiku väliltään hyppää siihen suoraan sen hemmetin korkeen. Sipäät hyppynappia pohjassa. No ku, ei. Se on kai... Eiku en vittu tiedä. No kuolee niinku wow. Sulla on joku hullu kukka-auto. Se jää siihen, kun ei se mahu. Jotaanko tää tehdä jotain muuta kuin olla nainen? On täällä joku. Jotkut myrkyt siinä. Nyt sä pystyt kävellä varmaan noista. Pystyn vaan hyppäämäänkin. Voi mäkin tosta varmaan yli hypätä. Ai niin, tossa varmaan mä voin tehdä. Autsi. Miks sä olit siinä edessä? Minä menin ensin, kun minä tein mille riitin. Tää. Älä tuu siihen keulimaan. No vähän tuli. En tee, sä varmaan muuten kuolet tänne. Minä tuleen. Tuu kattomaan siihen. Terse. Onks täällä niinku luukuilla joku pointti? Miksi siinä pitää olla? Mä kerron niille, että mä oon arvuuttaja. No, eikö se vaan oveen? Eikö toi portti voi suoraan avalla auki? No ku... Ei edes pahemmin gameplaytä ollu, et... Ois nää tappu, tottakai. Kauhiat. Kaikki hengiltä. Mitä Lego Batmanikin sanois? Varmaan, että perhan. No ei mitään varmaan craftata taas auto josta. Tuolla on joku arvuutussymboli. Mä en kyllä näe. Se on siin. Toki tos bitreitit niin päin helvettiä, että mä en kyllä näe mitä mä teen. Se menee muuten loppupäivä, kun me näen räftötehtaan sinä. Mä panna C-tä, niin se rupeaa automaattisesti tunaroimaan tätä äijää tuolla. Parit osat. Joku iso Lego. Oi voi. Noi. Tuli taas tosi hyödyllinen, kun se pitää jättää vittu tohon. No joo. Pääs mä ajalla, mikä... Niin, onks toi joku... Sorus. Oot sä tää kyytiä? Kuuluu. Onks tää yhden miehen? En mä pääs. No kyllä, jos se yhden miehen olis, niin kyllähän mä nyt silloin pääsis. Tiiäks? Eh. Sä oot tommonen nainen kummis. Aa, sekin jää nyt siihen. Pääset sä sit. No hyvin. Eleppu.
kun mä arvutan sitä puuta. Mikä vittu mä et niinku oon? Sä oot joku mies. No vittu, se ottaa nyt tosta saatanan seinästä kiinni. Vittu, tulee ottaa erä. No vittu. On se. Nyt juos siihen poisoniin. Tuon se nyt kumma. No eikä, mä tuon sulle tällaisen auton, niin pääset yli. Vautsi. Hullupustle. Nää mun pitää mennä taas arvuttamaan. Kato, näytän vähän keppiä silleen. Oi voi. Väistit. No mitä helvetti. Ei vaan halua. Vois mennä noin. Ei kun on tossa välissäkin on tolle. Noi. Huutopusta. Sun arvuste. No. Sillä Robinillekin pystyy tehdä enemmän. Niin, no, sillä nyt ei oo, tolle nyt ei oo mitään pukuja tai mitään. Oiski. Olispa imuri. Noi imuria ikävä. Niin mä voisin kyllä... Noi. Pitää varmaan pasko. Perhana, kaikki pitää tehdä. No kun sä oot päähahmon. Mä oon vaan arvuttaja. Niin, no pitääks sä, jos mä... Ei oo niin, pitääkö mun... Mikä pointti? Eikö aha, tulee sitä vielä jotain osaa. Noi. Voin tyhmät poliisit. No aijaa. Tyhmä Lego Batman. Ei tää on Lego Batman, Lego arvuttaja. En mä nyt ihan onkaan. Lego arvuttaja ihan. Aa. No pitää vissiin tehdä täällä jotain. Hyvin mahdollinen. Mä nyt vähän kuoli. Lol. Mä kuolet lasten pelissä. No kun tuli tollan poliisimies. Vittu mä kuolin. Ehkä tässä rakentaa. Voi nyt vittu! Koko ajan pitää ampua. Miten näitä poliiseja ei vaan tulis? Arvuutussäde. Oi voi. Onko seuraavaksi viimeinen kenttä vai? Onhan se kai, jos tässä... Eikö tää kolmas? Niin, mutta en mä tiedä, jos tässä on ajokenttää, niin sit tässä niin, on varmaan vaan... Niin, itse asiassa. Neljä. Ei oo sentään niitä ajokenttiä, mikä on niinku ihan positiivinen asia. Mä luulin, että se ois ollut. Ei tuu taas niitä hulluja pusleja.